Moi kaikki, mä esittelen mun kaverin kanssa nyt mun kaikki tyypit. Ne kaikki on kyllä ihan mun. Ja mulla on uusi talli, jos ette tiennyt. Ja niin, mutta mä aloitan nyt. Tää on Jemina. Jemina on poniratsastaja, ainakin tällä hetkellä. Ikä ehkä olisiko joku 14. Ja se on tällainen kiva. Se on tollanen ratsastusliivi. Ja tykkään tässä värityksestä. Tässä on Siri ja tää on hevosratsastaja tai niitä ratsastaa hevosilla. Ja tän ikä on tosiaan oliko se 18? Joo, on 18. Niin, joo, mä tykkään tästä kans, koska tää on ihan hieno kuitenkin. Ja Siiri on siis tämmönen. Ja älkää ihmettelkö, jos mun käsissä jotain juttuja, koska ne on syyliä. Oho, mä heitin Siirin. Tässä on toi Jorma. Ja Jorma on niinku tunninpitäjä. Ja mä tykkään tästä, koska täällä on ihana takki. Mä tykkään, koska tää voi niinku harjoita hevosia ja kaikkea. Ja tää on tää on 32-vuotias ainakin tällä hetkellä. Ja niin. Tässä on tämmönen ukkeli ja tällä ei ole nimeä eikä ikää niin. Ja se on vaan se on leirikämpällä ja niin se vaan tekee jotain töitä ja harjaa hevosia ja kaikkea. Se oikein näe. Niin tämmönen. Sillä on tällainen kiva takki. Sitten on tämmönen. Tää on ton tallin omistaja myös, koska tää on se tallin omistajan mies. Nyt tässä on tallin omistaja. Voin kertoa samaan aikaan molemmat. Tää on siis Jarkko. Ei tää on Jarkko. No kerrotaan nyt eka tää. Tää on Anni ja tän ikä on. Se on mä en itekään tiedä. No se voi nyt olla vaikka 40. Mä nyt mietin tän nimeä. Mä viimeksi sanoin. Elikkä tää on Anni ja tää on 40-vuotias. Joo. Ja tää on tallin omistaja. Tää on. Noin. Tää on nyt vaikka Antero. Antero hoitaa meidän navettaa, mistä on 1 seppä. Ja 2 possua. Ja tää on joku 50. Ja se osaa lentää. Tässä on Mia ja tällä ei ole ikää. Ja tää on perus tämmönen, joka on... Meillä on näitä ihan hirveänä näitä tämmösiä tyyppejä. Niin kerrotaan nyt nää kaikki. Eli tässä on Mia, tällä ei ikää. Tässä on toinen Mia. Tälläkään ei ole ikää. Joo. Tääkin on tällainen hieno tyyppi. Tää on vähän erilainen. Sitten on tämmönen, tää on kaupan myyjä. Ja kaikki nämä on vain jotain, niin ei jaksa selittää. Nää joku vaan ratsastaa. Onks tällä nimeä? Leena. Leena, tässä on Leena. Ja tällä ei ole varmaan ikää. Ei olekaan. Tälläkään ei ole ikää ja tää on joskus ollut Helmi. Okei, sitten on tämmönen, mikä tää nimi on? No, mä en oo keksinyt sen nimeä. Se näyttää vähän niinku sellaiselta varastajalta, niin sen nimi on Marko. Ja niin tällä ei ole nimeä, tää on joku, ja tällä ei ole ikää. No, tämän te varmaan tiedätte. Tässä on Emma ja mikä tän ikä on? 12. Tää on 12-vuotias poniratsastaja. Tässä on Vilma, ja Vilma on myös poniratsastaja, ja se on Annin tytär. Mikä ikä? Ikä on 13 ja Siirikin oli Annin tytär. Ja niin. Sitten on Kerttu. Kerttua tässä en tiedä. Mulla on 2 noita, niin se eka oli Milla. Tää on Milla. Ja tää on Kerttu. Mä katson huomaanko näitä. No, Milla vähän kattoo sivummalle ja Kerttu kattoo niinku suoraan sieluun, toisten sieluun. Ja tää on vähän kiilempi kuin tää. Niin tää on Kerttu ja tää on Milla. Joo. Sitten näistä on 2. Joo. No niin, ota nyt jotain. Tässä
Tällä ei ole nimeä. Ja tää on poika, tää on eläinlääkäri tällä hetkellä jo. Niin. Joo. Ja siellä on Iida ja Iida ikä on niin kuin noin 19. Sitten on Minttu ja mikä ikä? Minttu on 8 ja sitten Minttu on ponniratsastaja ja sitten Mintun iskä, tämä on Martti. Mulla on syyliä taas tulla. Älkää ihmetelkää. Tässä on Anna. Anna ja ikä. Ei sillä ole. Joku 10-11. Tässä on mun vammaisin tyyppi. Se on vikeltäjä ja sen nimi on joku, oliko Roni, joku tää näyttää joltakin Ronilta. Ja ikää en tiedä. Ja ei ole muita, niin... Bye! Ei on! Tule sieltä autosta! On vielä yksi vielä. Elikkäs Tämmönen hieno tyyppi. Se on vähän vammaisen näköinen. Mutta sillä ei ole nimeä, en muista. Oota. Tän kulmakarvat. Aika huono siis maalattu. kattokaa miten hieno riimu tällä tyypillä on. Siis kattokaa. Siis minulle. Tämä mun talli. Noi oli viime sarjassa. Niin, ja toinen sarja tulee sitten, kun mä tuun näille toisen kerran, että me ei tehdä niitä nyt heti. No niin. Sä oot sen ja ei! Mun papula meni rikki. No. Okay, bye bye. Bye.